Hei, terve taas kaikki pitkästä aikaa, ja mä ilmoitan nyt heti alkuun, että huomaatte varmasti, että viime kerralla kun mä tein yhtään mitään videota, niin mun mikin laatu oli ihan karsee, ja nyt sen pitäisi olla pikkasen ehkä. Eli tosiaan te luitte otsikosta aivan oikein. PV2 on tulossa nyt julkiseksi, ja nyt mä en puhu edes tästä Social Firstin PVstä, mistä mä tein joskus aikaisemmin samalla otsikolla jotain tietoiskuvideota, mutta mä meinaan nyt lähinnä ihan uutta PV2. Ja kyseessä on tosiaan tällainen private server, jonka meitsi ja Januppi-niminen yksi vanha tuttu ollaan tekemässä. Ja mä tiedän, monilla on private serveristä huonoja kokemuksia kaiken maailman save.dat-stealerissä epätoimiviin ihmejärjestelmiin, mutta tässä tulee oikeasti olemaan toimiva talous, meillä on toimivat systeemit, jotka me ollaan tänne suunniteltu. Tässä tulee tosi hyvä, ihan niin kuin oikea PV, mutta tänne tulee eventtejä, uusia itemeitä. Sitten tässä on PvE:seen tehty pari muutosta, trade-ominaisuuksia, vaikka mitä. Kuten saattaa joku arvatakin siellä jo, niin mä oon tosiaan tää Community Manager sitten tässä PV2. Ja kun mä selitin äsken tuosta private-serveristä, niin tää on käytännössä ihan perus PV, mutta me pidetään tää eri palvelimella, missä tää PV tällä hetkellä on. Sun ei tarvi ladata mitään muuta kuin semmonen pieni tiedostopaketti, jonka sä sitten avaat aina, kun sä haluat päästä tänne private-serverille. Mut siitä sitten juttua myöhemmin tossa. Ja kuten mä sanoin jo aikaisemmin, niin tänne tulee uudet PV-ominaisuudet, uusia eventtejä, uusia itemeitä ja kaiken näköisiä uusia päivityksiä ja muutoksia. Eli tässä on oikeasti niinku tapahtumia, mikä on niinku PV:n isoin haittapuoli tai huono puoli tällä hetkellä. Siinä ei tapahdu yhtään mitään uutta. Ja nyt sitten se, mitä täällä varmasti moni kyselee, niin milloin tää peli aukeaa. Eli 1. kesäkuuta, eli toisin sanoen päättäripäivänä todennäköisesti saadaan tää beta-versio ainakin tästä julki. Ja koko peli sitten tässä kesän aikana julkiseksi. Mennään tässä vaiheessa katsoa vähän, että miltä tää PV2 näyttää tällä hetkellä. Ja mä oon nyt täällä maassa, oikeastaan mä oon edelleen tässä samalla penkillä ja mä selostan tätä, mutta mä tiedän mitä mä haluan tehdä siellä, joten näin. Eli hyvin alkukantainen systeemi, tässä näkyy mun Community Manager-hommat ja sitten mulla on täällä jonkinlaisia admin-oikeuksia myöskin. Tässä saa nyt gemejä ihan liikaa, saa droppeja liikaa, sun muuta, ja tässä ei kaikki ominaisuudet vielä toimi, mutta tämmönen tää niinku suurin piirtein ainakin tulee olemaan. Mä haluaisin kuulla, että kuinka iso prosentti siellä on teissä ihmisistä, jotka on niinku innoissaan tällaisista uusista jutuista, ja haluaisitteko te mahdollisesti lähteä sitten, kun tää tulee julkiseksi, niin kokeilemaan tätä? Kertokaa ihmeessä tonne alle. Sitten te varmaan kysytte, siellä on monta innokasta modia ja sitten tällaista tavallaan sisällöntuottaa, mikähän toi influencer-rooli nyt onkaan, niin ei, mä en tuu jakamaan niitä. Joka toisella nuorella on 100 tilaajan PV-kanava, ja joka toinen nuori haluaisi olla modi, mutta ikävä kyllä, meille ei näillä näkymin ole ketään teistä ainakaan tulossa, eikä meidän kahden kaveripiiristä myöskään, että katsotaan sitten lähempänä vähän, että miten me jaetaan näitä rooleja sitten. Mut joo, kertokaa myös mietteitä ja ehdotuksia, jos teillä on jotain, mitä te ehdottomasti haluaisitte saada tähän uuteen peliin, niin kertokaa ihmeessä alla. Nyt on mahdollisuus myös päättää näistä asioista, ja käykää